Love you. At the center of all love I stand, and from that center I the soul will outward move. From that center I the one who serves will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. As the very good evening, dear friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly into our meditation on attracting money for hierarchical purposes. Sydämellisesti tervetuloa tähän mietiskelyyn, jossa kutsumme varantoja hierarkkisiin tarkoituksiin. It has been now a long time, I think, that we have had this meditation, even though it is according to, I'm sorry, I put the music down. Even though Master DK is pointing out this one of those meditations that should be done weekly. Meillä on ollut jonkun aikaa nyt, että emme ole tätä mietiskelyä mietiskelleet, vaikka Mestari DK pyytää, että tämä mietiskely tehtäisiin viikoittain. He's pointing out to have this on Sundays. Hän pyytää tämän tekemään sunnuntaisin. We'll talk about that a little bit later. Puhumme vielä tästä kohta vähän myöhemmin. He says in Dina 2 to on the page 271. Hän sanoo sivulla 271 kirjasta Discipleship in the New Age ja toinen osa siitä. The attitude of humanity to money has been colored by greed. Ihmiskunnan suhtautuminen rahaan sitä on värjännyt ahneus. By grasping for the lower self, by jealousy,
tarttumalla tai saadakseen alemmalle itselle kateudella, by material desire, aineellisilla haluilla, and by the heartbreaking need, ja sydäntä särkyvällä tarpeella, for it which in its turn is the result of these wrong attitudes, joka puolestaan on seurausta näistä vääristä asenteista. These wrong attitudes lead to the disastrous economic conditions. Ja nämä väärät asenteet johtavat tuhoisiin taloudellisiin olosuhteisiin, which we find all around us, joita löydämme ympäriltämme. They are effects of causes which are initiated by man himself. Ne ovat seurauksia syystä, jotka ihminen on itse käynnistänyt. In the regeneration of money and in the changing of man's attitude to it. Rahan uudelleen syntyessä ja ihmisen asenteen muuttuessa. Will eventually come world release. Tulee lopulta tapahtumaan maailman vapautuminen. If this cannot take place, then some dire conditions will arise. Jos tämä ei tapahdukaan, silloin jokin vakava tilanne tulee nousemaan. Money as we know it will vanish off the earth. Raha sellaisena kuin me tunnemme tulee katoamaan maan päältä. This situation will have to be met in some other way. Ja tilanne täytyy ratkaista jollain muulla tavoin. In this meditation also it's good to have the notebook. Ja tässä mietiskelyssä taas jälleen kerran on hyvä pitää tuota muistikirjaa. Tipton says, this meditation is simple. Mr. D.K. sanoi, että tämä mietiskelu on yksinkertainen. That many of you may regard it as inertious and perhaps futile, niin että monen mielestä se voi olla mielenkiinnoton ja ehkä turhakin. Actually, I have heard people saying about that, that this they were using this meditation and it didn't work for them. Itse asiassa olen kuullut, kuinka jotkut ovat sanoneet, että he ovat tehneet tämän mietiskelyn, mutta se ei kuulemma toiminut heille. And this is a very big lesson then to think, rethink. Ja se on tosi suuri opetus uudelleen pohtia. Used by many simultaneously, it may shatter the impasse which at present prevents adequate funds pouring into the work with the hierarchy seeks to accomplish. Monien samaan aikaan käyttämänä tätä mietiskelyä se voi murtaa umpikujan, joka estää riittävien varojen virtaamisen työhön, jota hierarkia pyrkii tekemään. And that is one of the key things of everyone to understand one's own responsibility in the group. Ja tämä on juuri se, mikä ilmentää ihmisen vastuita ryhmässä. Do this meditation every Sunday morning. Tee tämä mietiskely joka sunnuntai aamu. Well, now it is night here in Europe or evening in the Europe. Nyt Euroopassa on kuitenkin ilta. And for Americas, I think you have the morning. Ja ehkä Amerikassa on nyt aamua. Given the attempt to make this global meditation, it will not be possible for all countries to join us on their Sunday morning. Vaikka pyrimme tekemään tämän aamuisin, mutta koska tämä on globaali meditaatio, kaikilla mailla ei ole mahdollisuutta siksi liittyä mukaan heidän sunnuntai-aamunaan. But we trust that the general intent of the meditation will be preserved as we meditate together as a global group. Mutta yleinen meditaation tarkoitus säilyy, kun meditoimme yhdessä maailmanlaajuisena ryhmänä. So let us start by defining how much we have saved during the last week. Voimme aloittaa määrittelemällä, kuinka paljon olemme säästäneet viime viikolla, which you will offer then to Christ in the end of this meditation.
jonka sitten mietiskelyn lopussa voit lahjoittaa Kristukselle. You can just reflect because we didn't have last Sunday this meditation as a group, so you just can reflect of your money situation and if there would be something that you would want to offer. So let us reflect for a while. Realize the occult law. Oivalla okkulttinen laki. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again, niin että he voivat jälleen antaa. Stage 1, vaihe 1. After achieving a positive and intended personality quietness, kun olet nyt saavuttanut positiivisen ja tavoitellun persoonahiljaisuuden, formulate clearly to yourself, muodosta selkeästi itsellesi and in your own words the answers to the following questions. Ja omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. If money is one of the most important things needed today for spiritual work. Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista. What is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? What is your personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteesi rahaan? Do you regard it as a great and possible spiritual asset, or do you think of it in material terms? Pidätkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajatteletko siitä materiaalisin termein?
3. What is your personal responsibility in regard to money which passes through your hands? Mikä on henkilökohtainen vastuusi koskien rahaan, joka kulkee käsiesi kautta? Are you handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsitteletkö sitä kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? There is one of the physical hydra heads, which is called money. On olemassa yksi fyysinen hydran pää, jota kutsutaan raha. Under this gigantic glamour is the whole world. Tämän jättiläismäisen harhan vallassa on koko ihmiskunta. Study yourself honestly and see clearly. Does this head have any power over you? Tutki nyt itsesi rehellisesti ja katso selkeästi, onko tällä päällä valtaa itsesi yli. This head is very manipulative. Tämä harha ja pää on hyvin manipulatiivinen. It can sneak in very honestly looking ideas or thoughts within us. Se saattaa lymyitä hyvin rehellisten ja hyvien ajatusten takana. That's why go deep within and see. Siksi mene hyvin syvälle ja koeta nähdä. Make a plan, how do you overcome its power in any way? Ja tee suunnitelma, millä tavoin voit voittaa tämän heikkouden.
Ponder now the redemption of humanity through the right use of money. Pohdi nyt ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Visualize the money in the world today. Visualisoi maailmassa oleva raha tänä päivänä. As concretized energy, konkreettisena energiana. At present largely used for purely material purposes, nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin. And for the satisfaction where the individual is concerned, or purely personal desires. Ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. Visualize now money as a great stream of flowing golden substance. Visualisoi nyt raha suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. Passing out of the control of the forces of materialism into the control of the forces of light. Siirtyen pois materialismin voimien kontrollista valonvoimien hallintaan. Say the following invocative prayer. Lausu nyt seuraava invokatiivinen rukous. With focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Keskittyen mentaalisesti ja hartaasti toivoin, että se täyttää henkiset tarpeet. Ja lausumme sen englanniksi. O thou in whom we live and move and have our being, the power that can make all things new, turn to spiritual purposes the money in the world. Touch the hearts of men everywhere, so that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. The new group of world servers needs money in large quantities. I ask that the needed vast sums may be made available. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light.
Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. Then say aloud with conviction and emphasis. Sano tämän jälkeen ääneen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. Remember at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muista samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. Now ask money for whatever you can name it. Nyt voit kutsua rahaa ja nimeä se. And we say together, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because. Ja voin vaatia sitä, koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells.
in your creative imagination, prepare to give your offering to the Christ. Mielikuvassasi valmistaudu nyt antamaan lahjoituksesi Kristukselle. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, joka tulee, on luvannut, että jos kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Visualize how we are gathered together at the feet of the Avatar of Love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkain juureen. Prepare to give him what you have saved. Ja valmistaudu antamaan hänelle, mitä säästit viime viikolta. And say together, ja sanomme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him the money you have saved. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa. We close with the careful consideration of your own responsibility to the plan. Lopetamme huolellisesti miettien omaa vastuutamme suunnitelmasta. By planning your weekly financial cooperation with the hierarchy, suunnitellen joka viikoittaisen rahallisen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic, and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. Let us have now 2 minutes of silence. And contemplate the cooperation with the hierarchy. Pidämme 2 minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötä hierarkian kanssa.
Attempt to feel true love sweeping through you. Pyri tuntemaan todellisen rakkauden pyyhkivän lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämän rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in the world affairs. Se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. Let us realize that Master is talking about love in this Attracting Money Meditation. Ponder on this. What is the hint behind? Mestari puhuu rakkaudesta tässä rahan kutsumisessa. Ja pohdiskele, mikä on sen vihje. Sun is the symbol of love. Ja aurinko on rakkauden symboli. It is giving its warmth and rays without questioning to all. Aurinko antaa säteensä ja valonsa ja lämpönsä ilman mitään vastapalveluksen vaatimusta. So is the secret of money, that it is meant for serving the others, ja niin on rahan symboli, niin että se palvelee muita. It is also the symbol of giving, se on myös antamisen symboli, and thus it is the symbol of money as well. Ja niin se on myös rahan symboli. So when we are thinking about working consciously with hierarchy, kun ajattelemme, että työskentelemme nyt tietoisesti hierarkian kanssa, it is suggested that you would start your own bookkeeping
on ehdotettu, että pidät omaa kirjanpitoasi, in which you record your plans and your weekly savings for the Christ, your cooperation with the hierarchy, johon merkitset viikoittaiset säästämisesi, rahat Kristukselle ja hierarkian yhteistyölle. Then rhythmically give that money to your chosen group or organization who works for the Christ. Ja anna sitten valitsemallesi ryhmälle tai organisaatiolle, joka työskentelee Kristuksen hyväksi. And that is how we cooperate consciously and become this needed co-worker in the mind of hierarchy as well. Ja niin meistä tulee sitten hierarkian suhteessa tuo kanssatyöntekijä that can be counted upon, jonka toimiin voidaan luottaa. And when we have this situation in the world as it is today, ja kun meillä on tuo tilanne, mikä nyt on tällä hetkellä, we can really and truly think about these principles. Todellakin voimme pohtia syvästi näitä periaatteita. Imagine now the world which has the blessed inflow of money. Näin nyt maailma, jossa virtaa siunatun rahan. Siunatun rahan metodi. And thus in your mind, bless the money that is now in your care. Ja siksi siunaa raha, joka on nyt sinun hallinnassasi. Let us sound the Om three times. Lausukaamme nyt Om kolmasti. Precipitating love into worlds of the threefold personality. Samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonamme maailmassa.
Thank you, dearest friends. Kiitämme rakkaat ystävät. And just for the note that next week we don't have so much program because we are really furiously preparing for the conference. Ja ensi viikolla meillä ei ole niin paljon näitä lähetyksiä, koska meillä on sitten valmistamme tuota konferenssia. On Friday there is going to be this treatise on cosmic fire at 7 PM GMT. Mutta sitten sunnuntaina, perjantaina anteeksi, on tuo treatise on cosmic fire opintoryhmä. So we will really invite you then to come along and participate in conference. Ja kutsumme teitä kaikkia tietysti konferenssiin. Let us keep our inner union and work inwardly. Ja pitäkäämme sisäinen yhteytemme ja sitä sisäisesti jatkamme työtä. So now lots of love from Finland. Paljon rakkautta täältä etelästä. Good night. And meet you again soon. Ja palaamme taas asiaan pian. Good night. True.